Täsmälleen kello 13.30 saapuu kenraali Heinrich seurueineen ja eversti K.A. Heiskanen ilmoittaa joukot. Kenraali Heinrichin seurueeseen kuuluvat muun muassa kenraalimajurit Hedlund, Talvela ja Laagus, eversti Tapola ynnä muu. Vakain askelin koko seurue kenraali Heinrichin johdolla tarkastaa joukko-osastot ja rivit. Viimein kenraali pysähtyy ja puhuu sotilaille. Aseveljet. Moskovan pakkorauhan hetkellä osoitti sotamarsalkka Mannerheim teille kehoituksen olla valmiina siltä varalta, että Suomen rauhaa ja olemassaoloa jälleen uhattaisiin. Ja jos niin tarvitaan, lyödä ja lyödä lujasti.